Miksi ihmisten kannattaa lähteä mukaan? No just tästä syystä, että sitten tulee ensinnäkin itselle hyvä mieli ja sitten ei tarvi voivotella siellä sohvalla, että voi kamala kun on tämmöistä ja voi totakin kurjuutta, vaan sitten kun lähtee toimimaan, niin sitten se helpottaa sitä ja kyllä sillä on aika suuri merkitys myöskin ihan niin kuin oikeasti siinä, jos mietin vaikka sitä Karjala-keräystä, mitä mä oon tehnyt, niin kyllä siellä moni lapsi on saanut hyvät talvikengät ja luistimet ja pyörätuoleja ja tällaisia, jotka on käytännön asioita, mutta hirveän tärkeitä sille ihmiselle just sillä hetkellä omassa elämäntilanteessa, että ei voi koko maailmaa pelastaa, mutta voi tehdä vähän ja voi ajatella niin kuin yksilönä. No, mikä on ollut ihan semmoinen paras hetki siinä vapaaehtoistoiminnasta? Mitä sä muistelet? No ei oikeastaan yhtä hetkeä voi nimetä. No ehkä se näiden Karjala-keräysten osalta, kun on ajanut ympäri kaupunkia, kerännyt niitä tavaroita ja sitten kun se rekka lähtee sinne Joensuuhun menemään ja saa moikata, että hyvää matkaa. Ja sitten ja kyllä nämä UNICEFin konsertit ja tämmöiset, niin ne on aina juhlavia hyviä hetkiä ja sitten tietää, että ne rahat menee varmasti perille. Kiitos paljon. Oliko jotain muuta, mitä haluaisit vielä lisätä? Ei muuta kuin hauskaa vapaaehtoistyötä kaikille. Kiitos samoin.